Tämä on Teknisen kaupan ja palveluiden yhdistyksen toimintakertomus viime vuodelta. Vuosi oli tekniselle kaupalle todella vaikea. Myynti laski yhteensä 29,6%. Onko tämä vuosi parempi? Pakko olla. Käännäpä sitten nuoli ylöspäin. Kiitos. Meillä aloitti uusi yhdistys vuoden alussa, kun meille tuli uusia yhdistysjäseniä ja vähän kaikkea muutakin pantiin uusiksi. Me uusittiin meidän graafinen ilme ja tehtiin tämmöisiä esitteitä. Ja meillä on uusi logo, jota me käytetään joka paikassa. Ja sitten me myöskin perustettiin tämmöinen sidosryhmälehti verkkoon. Sen nimi on Muutosmoottori. Meille tuli hirveän paljon uusia ihmisiä myöskin tänne toimistoon, koska meillä on niin paljon hommia. Meillä on 21 eri jaostoa, ja kun nämä 21 eri jaostoa kokoontuu 4-5 kertaa vuodessa, niin meillä on yhteensä noin 200 kokousta vuodessa. Ajatelkaa sitä kahvin ja pullon määrää, mikä täällä menee. No, mutta se on ihan kiva. Tuli uusi toimitusjohtaja Markku Uitto. Markku esiintyi myöhemmin tällä videolla, mutta sitten meille tuli kesäkuun alussa uusi viestintäpäällikkö Maija-Liisa Ihanus. Ja sitten mun jälkeen tuli asiamies Jan Suksdorf. Moi! Mä oon Jan Suksdorf, asiamies. Maikki unohti, että mä oon myöskin yhteyspäällikkö. Pidän yhteyksiä kunnossa nykyisiin melkein 350 yritykseen ja myöskin uudet on tervetulleet. Sitten meille tuli semmoinen niin sanottu jaettu resurssi. Me saatiin toi Kyyhkysen Hannu, me sanotaan sitä Puluks, niin se tuli Kaupan liiton kauppapoliittiseksi asiantuntijaksi ja meille vastaamaan osaamisen ja kilpailukyvyn kehittämisestä ja muutamista jaostoista. Ja Hannu on tässä. Tai sitten tässä, lennän tarvittaessa aina paikalle. Niin kuin Maikki totesi, vastaan osaamisen kehittämisessä teknisessä kaupassa ja muuten liioittelen tuolla Kaupan liiton kauppapoliittisena asiantuntijana. Ei muuta kuin ottakaa yhteyttä. Meidän pitkäaikainen toimitusjohtaja Klaus Katara jäi eläkkeelle. Me vietiin se Porvooseen viettämään eläkkeelle läksiäisjuhlia, vai miten se sanotaan. Nyt meidän toimitusjohtaja Markku Uitto kertoo, missä ulkopuolisissa elimissä Teknisen kaupan ja palveluiden yhdistys on edustettu. Comité Européen de Liaison des Importeurs des Machines, ERA, European Rental Association, Eurometal, European Portable Battery Association. Tämä on aika eurooppalaisia. Helsingin kauppakamari, nyt on ihan loppu. Puolustustaloudellinen suunnittelukunta, teollisuusjaosto. Suomalais-venäläinen kauppakamari. Suomen kaupan liitto ja sen valiokunnat. Työturvallisuusmääräyksiä valmisteleva neuvottelukunta, TTN. BAC-neuvottelukunta. Ad hoc muutosjaosto. Mikä ihse? Niin, siis etuja valvottiin ja sitten kaiken muun työn lisäksi me tehtiin myöskin uusi strategia viime vuonna. Se ei myöskään ihan pikkuhomma ollutkaan. Siinä oli hirveästi meillä yrityksiä mukana, kun sitä tehtiin ja sen yhdistyksiä. Mutta sitten tosiaankin tuosta meidän hallituksesta vielä, että sehän kokoontui siis 5 kertaa ja puhetta johtaa toi Väänäsen Tuomo. Tuomo on tosi kiva tyyppi, se on oikeasti töissä tuolla Onnisella ja käy aina meille täällä. Ja sitten me saatiin uusia jäseniä noista meidän uusista jäsenyhdistyksistä. Voitteko te kuvitella, me saatiin toi Salokankaan Mika Aalsellista. Me oltiin aika otettuja. Ja sitten Mika edustaa siis niin kuin, putkikauppiasyhdistystä. Ja sitten me saatiin toi Tuohimaan Kalle Bossrexultista, hän edustaa hydrauliikka- ja pneumatiikkayhdistystä. Ja Jouhkin Tapio, moni tuntee Tapsan, niin edustaa Suomen sähkötukkuliikkeiden liittoa. Ja sitten muuten meidän hallitukseen kuuluu sitten Hyvösen Jarmo, Aulasmaan Kari, Järven Kari, Kivelän Aatos, Reijo Laaksonen, von Knorringin Juhan, Murosen Markku, Ojasen Aki ja Rekosen Pekka. Meidän yhdistykseen kuuluu siis jäsenyhdistyksen mukaan luettuna melkein 400 jäsentä, mutta olisiko se parempi, että mä en luettele niitä, mä vaan näytän siis nämä kaikki
on meidän jäseniä. Huomaatteko te, ihan hirveä määrä yrityksiä. Ja tadaa, täällä on vielä kolmaskin paperi. No nyt tämä toiminta käytännössä on loppu.